Hoho, vähän kiire pukka. Joo, valmis. Ei näin. Tässä näemme yleisimmän virheen, mitä näen golfkentällä. Tullaan kiireellä kentälle. On työasiat mielessä. Ei ole pää valmis päivän tapahtumiin. Oikea tapa tulla kentälle on, että jätetään siihen aikaa. Tunti ennen lähtöä. Ehditään vähän rauhoittumaan. Mutta sekään ei ole aina mahdollista. Itse pidän tärkeänä sitä, että jos ehdit reintsille, niin lyö muutama mukava lyönti lyhyellä mailalla ilman kohdetta, että herättelet kroppaa ja rauhoitat mieltä. Itse kun tuun reintsille, niin aloitan rauhassa lyhyellä hiekkamailalla, jotta saan kroppaa lämpöiseksi, lyön rauhallisia lyöntejä, mieli rauhoittuu ja on mukava lähteä pelaamaan. Se on paljon tärkeämpää lyö mukavia rauhallisia lyöntejä, jotta kroppa tottuu taas, että tultiinkin sinne golfkentälle. Eikä lyö niitä kiireellisiä driveja, josta ei oikeasti ole mitään muuta hyötyä, kuin että saa pahan mielen ennen rundille lähtöä ja sitten on epäluottamus pelin siellä kentällä. Otetaan mukava olo ja se on pääasia, kun lähdetään pelaamaan golfia.